Nyt palkittava yrittäjä jatkaa isänsä vuonna 1979 perustamaa insinööritoimistoa Tampereen keskustassa. Isän toiminta-ajatuksena oli tehdä siltojen korjausohjeita ja suunnitelmia sekä siltojen tarkastuksia. Näin siksi, että vastaavia töitä ei tehnyt Suomessa kukaan muu. Yrittäjä itse oli tuolloin 16-vuotias lukiolaispoika, joka piirsi välitunnilla sarjakuvia ja suunnitteli kavereiden kanssa musiikkilehden julkaisemista. Viikonloppuisin hän teki toimistolla siltojen korjaussuunnitelmien kansilehtiä siirtokirjaimilla. Suunnitelmissa oli joko toimittajan tai arkkitehdin ura. Aloitteleva insinööritoimisto sijaitsi Keskustorin reunalla Kommersen talon ylimmässä kerroksessa. Toimistoon oli hankittu kirjoituskone ja 200 markan kopiokone, jolla sai keskimäärin 1 kopion minuutissa. Muutamaa vuotta myöhemmin yritys muutti Hämeenpuistoon. Tuolloin oli käytössä jo Nokian Mikromikko-tietokone. Yrittäjä valmistui rakennusarkkitehdiksi vuonna 1989. Opinnoissaan hän keskittyi korjaussuunnitteluun ja päättötyönä oli suunnitelma Jugendrakennuksen ullakokerroksen muuttamisesta asuinkäyttöön. Samana vuonna isä ja poika perustivat osakeyhtiön ja yrityksen toiminta laajeni talopuolelle. 1990-luvun alussa rakennusalan katseet siirtyivät korjausrakentamiseen. Korjausrakentamiseen perehtyneitä urakoitsijoita ja suunnittelijoita oli hyvin vähän. Yritys käyttikin ja käyttää yhä uusien suunnittelijoiden palkkaamisessa tamperelaisesta jääkiekkoilusta tuttua menetelmää. Pelimiehet kasvatetaan oman juniorityön kautta. Monet suunnittelijoista ovat tulleet toimistoon suoraan koulun penkiltä. Yrittäjä otti yrityksen vetovastuun toimitusjohtajana vuonna 2000. Toiminta perustuu edelleen vuosien myötä hioutuneeseen käsitykseen korjaushankkeiden kokonaisuuden hallinnasta. Tulevaisuudessa alan suurimmat haasteet liittyvät ympäristön huomioon ottamiseen sekä rakennusten energiatalouteen. Uudistuva lainsäädäntö vaatii myös suunnittelijoilta entistä enemmän. Toimiston vahvuutena ovat lukuisista toteutuneista kohteista saadut käytännön kokemukset. Hyvät naiset ja herrat, Kaukajärven yrittäjien vuoden yrittäjä on Jouni Huura, Huura Oy.